Joo, sehän on perjantai aamu ja kello on 9.25. Ne sateinen syysilma on tuulla ja vähän sattaa tota vettä ripottelua, mutta lämmin ilma. Ei oo kylmä sillä kuitenkin. Paljastako vetoa, niin tänne, teillä on niin paljon, teillä sovi aatoja mihin. Paljastako vetoa? Tuonne on ihan turha yritin, tuonne ei parkkin piäsi. No onhan sillä ihan, mitä aiot tuonne City Marketille. Sieltä joku mölinä jo kuuluu. Tuolla on muuten pärekorja ja näkyy olevan. Pitääpä käydä kaahtamassa huviksi, että paljonko on pärekorjan hinta markkinoilla. Siinähän noita pärekorjaa tuntuu olevan. Paljonko pärekorit maksaa? Se on 39 käsirekin. Tuomolle? Minulle. Ja 45 sitten toi kanttinen. Elikkä tuo. Se tuo. Niin. Paljonko semmonen ihan pikkunen peruskori? Tuo vaikka tuo tuolta. Siinä on 25 ja 28. Joo. Onpa aika kalliita koria muuta. 28 euroa maksaa tommonen pikkunen kori. Suomen nuukin mies tekee ehkä kympillä tuommoisen. Tuon kokoisen just. Tommosen ihan pienen tekee vielä halvemmalla. Pitoisella. Tuossa on nuo samat rinkelimyyjät, mitkä aina ennen. Niin. Reikä se on rinkelissä. Siinä omenan myyjiä. Puolukka taas. 6 kilon sanko 25 euroa puolukka. Samat paskat kuin ennen, niin paitsi nuo tivolilaitteet on nyt tänä vuonna uusia vehkeitä. Mutta eipä mitään muuta uutta nyt markkinoilla oo. Viihänpäs tuos tavarata myynti. Siinä on se uusi seinähylly. Sitten on kassillinen. Mitä muuta tavarata. Oli siellä kymppi tullut saltoon lisää, mutta minä annan olla rahat vielä sisällä. En nosta nyt. Annettaa sillä muhia. Muhia, jos tulisi vaikka toinen kymppi lisää, niin sitten. Anna pari kymppiä, jos on. Pari kymppi eri saa aina nostella. Joo, ja tämän jälkeen pitää lähteä tuossa niin käydä jumpalla. Kaapassa pitää käydä. Eipä sinä sitten muuta tarvitse ja olla. No kirpputorilla pitää vielä muutka käydä. Minun pitää tota... pari juttua vielä vien sinne ja tota... alena hintoja pari juttuja. Sittenpä se... siinäpä se sitten alkaa ohjelma olla. Tupettamisesta ajattelin niinku puhua vähän tässä ja jutuista, mitä tässä nyt on havainnut, niin nyt kun esimerkiksi kaikkea miittejä, ja sanotaan nyt, että nehän nyt on nykyään jo tapahtumia, missä puhuu rahaa ja näin poispäin, niin minuakin on koetettu tuota, parinkin otteeseen niin tuota, kuhtua niin erilaisia, mitä nyt on miittiä, tapahtumia tämmösiä, ja tuota, kerran niin multa kysyttiin, että mikä sun taksa on. Niin, minä sitten, että mikä vitun taksa, että pääasiassahan minä on nyt, mitä viime aikoinakin on käynyt, niin ne on ihan omia, jossa käynyt torimiitissä paikassa X ja kannut tarroja sun muuta, niin
eihän mulla mitään helvetin taksoja oo ja näin niin. Mutta sitten kun ne on kysellyt minulta vähän aikaa kaikkea, ne on kysellyt kaikkea muuta, että mikä sinun tapa on toimia näissä miitissä ja kaikkea tämmöistä niinku oikein semmoista virallista. Ja näin. Ja minä sitten näin sinne, että minä menen sinne ja rupaattelen niitä näitä ja jaan tarroja ja sillä lailla. Ja minä olen sitten kysynyt siinä, että no mikä siinä muiden taksa on. Niin siinä on kahden X-tupaittajan taksa, niin 1500 euroa ja lennättävät konnella tuota niin, sinne paikalle. Niin ihan niin kuin muussa musiikkibiisessä tullut niin mieleen, että muokattaan niistä ihmistä sitten semmosia niin kuin ne itse haluaa nämä tietyt henkilöt. Ja minä en lähde mihinkään tapahtumiin, että siellä sanottaa mulle mitä minä sillä sua sanon ja mitä minä en sua sanon. Siksi minä olen omissa käynyt tästä yllessä semmoisessa iso torimia tässä sun muussa, että siellä minä sanon just sitä mitä minä itse haluan. Että mutta niin se on, silloin kun rahaa puhuu siellä, niin ne tietyt henkilöt ja videontekijät tekee just sitä mitä jotkut muut sillä takana sanoo, onko ne sponsoreita vai mitä ne on, mutta semmoisessa se on tämä touhu mennyt ja minusta on niinku uskomatonta, että niinku videoihin tekijät, että sä teet videota, niin se on tämmöstä jo. Rahaa puhuu näin vahvasti. En minä ymmärrä kyllä. Näitä on muuten just tilattu siltä IP:stä. Just samoja mitä IP:ssä. Joo, tuommoisia niin neulepuikkoja mulla on tiellä. Noitakin lähti heti. Heti on lähtenyt. Sitten on lähtenyt se kahvipannu. Sekin on lähtenyt vetämään tästä ja tuota. Tässä muuta minä tälle. Tuolla on tämmönen lamppu. Se on 24 karatin kullalla kullattu tämä lamppu. Semmonen lamppu. Sitten tuossa on tämmönen ruotsalaista keramiikkaa. Laitakkaapa tuossa nyt niin kuuella eurolla, niin tuossa nyt on Olvin tuokkakin laitettu. Näitäkin laitetaan, nämä ollaan sitten sammaa, se lähtee koko läjää. Siellä on hirveä kasa astioita. Siellä on tosiaan se pärekori. Sitten on vetoketjuja, nyt on erilaisia eri värisiä. Nappeja löytyy. Löytyy pussi pienempiä nappeja. Sitten siellä on näitä lävistyskoruja nyt. Huuli, kulumakorua, banaanikorua. Spiraaliakki on siellä. Minä laitan nyt osan tähän pöytään ja sitten osa on tuolla sillä taalulla. Tavarata on monen näköistä. No ei tosiaan niin hyvin nuo astiat menee. Mutta tosiaan mutta kaikki just semmonen krääsä, mikä niinku ei uskoskaan, niin semmonen tuntuu menee. Mutta mitkä niinku astiat ja tuommoista, niin on aika vaikeeta suohan menemään. Tieten niin, voipa sitä ajatella niinkin, että joku spermasilla ja paskasilla käsillä rämpinyt niitä, niin kukapa niitä ostaa. Pöyvät pursuvaa tavarta. Kalle on tiellä tuossa. Kalle ei ole tänä päivänä lakossa. Ei se hyödy. Hintalappu, ja mulle tullut sitten myöhemmin vaaterekki vielä. Ja pöytä tuossa kuun alussa toinen, niin sitten bisnekset ei kun jatkuu. Lähdetään kiihyttämään tahtia sitten. Vaatteita on vaikka minkälaista, minä olen itsekin hommannut vähän sieltä sun tietä, vaikka minkä näköistä vuotetta, niin pitää olla rekki, niin ne saa paremmin siihen rekkiin ja helpompi laittaa esille. Tuohon pöyttä, kun ne joutuu semmoisen vitun läijän, niin eihän sitä saa vittu erkkikäs selvä, että mitenkä ne siinä on, mutta näin pois päin. Ja nyt on tosiaan, niin nyt otin 21 euroa ulos, että tuossa kun aamun jälkeen nyt kävi, niin sinne on heti tullut se 11 euroa, kun siihen on tullut lissi, että nyt ostin 21 pihalle. Ja näin, niin kyllä sillä koko ajan jotta männö aina, että tänään tullut niinku 2 viikkoa on nyt mulla tuo pöytä ollut, niin 231 euroa on nyt tähän mennessä tullut rahoja. Se on kuitenkin aina eteenpäin ja tuommoista lisää rahoa, niin
Se on ihan hyvä homma. Ja kiitos kaikille katsojille, uusille, ketä on tilaajia tullut, ja vanahollekin, ketä siellä on nyt tässä seikkailussa mukana ollut, niin alustakin pitää, niin tämmönenhän minä oon vähän höyrypiä, mutta vähän tämmönen höyrypiä, välillä saattaa liikkokin tulla kirosana, mutta minkäs vittu sille mahtaa, kun niitä tullu, niin ei niistä kannata välittää, että se on se minun tapa, sitä nyt vähän vaikea sitä puhetta pomuuttua, että sinne aina välillä lipsahtelilla, mutta eiköhän tässä kuitenkin niin pärjätä ja tulla toimeen ja näin poispäin. Kohlapohjassa käytiin. Jahvaa on siellä, sitten on emäärillä niitä keittää, kun ei se vittu mitään muuta nyt pysty syömään, ja punaista maaetta, ja no muista nyt ei tarvitse enempää sanoa. Kyllä, mutta ei mitään. Eiköhän ne ala tässä olla tämän päivän nyt touhut tässä. Kello on nyt jo, oliko se 13.52. Mä oon tässä tullut heiluttua vähän sinne sun tänne ja näin pois päin. Ja palataan asiaan seuraavassa videossa, ja tänään tuskin tullaan kahden videon päivä, että tuossa on kaikkea touhumista ja muuta siivoamista ja emäntä pitää hoitoa ja sun muuta, niin palataan sitten seuraavassa videossa, se on hei!